Viimeinen 8. erä, tytöt 15 4 x 100 metriä, radat 4 ja 6 ennakkoon kovimmat, 4. Turun Urheiluliitto ja 6. Tampereen Pyrintö. Ja Tampereen Pyrintö punaisessa asussaan vaihtaa erittäin hyvin radalla 6. Pinja Heinonen antoi Satu-Maaria Pentilehdolle ja 3. osuudelle lähtee sitten Friida Hämäläinen. Pyrintö tulee ykkösenä vaihtoon. Miten menee? Vaihto menee varmasti. Ja sitten Turku radalta 4, Milja Heikura vie viestiä ja Jenny Norkonvuo ankkurina. Tampere ja Turku, kuten tilastot osoittavat, tulevat kärjessä. Kumpi sitten voittaa? Tampere tulee ykkösenä, Olivia Ben Kaifa ja sitten Turun Urheiluliiton Jenny Norkonvuo. Tampereen Pyrintö voittaa. Olivia Ben Kaifa ankkuroi Tampereen ykkösenä maaliin. Turun Urheiluliitto on 2. ja radan 5. Seinäjoenseudun urheilijat on tämän erän 3.